Hyvää päivää kaikille tuosta kanavaa seurantaa ja tänään käsitellään eilistä itsenäisyyspäivää. Mulla se meni nukkuessa melkeinpä kokonaan tuonne kello 14 asti pistettiin untapalloa johtuen siitä, että tuli 7 jälkeen aamulla yövuorosta ja se on ihmisen nukuttava silloin kun mahdollista. Mutta mitä itsenäisyyspäivänä sitten tapahtui? Siellähän tapahtui kaiken näköistä. Sillä tapahtui esimerkiksi näitä perinteisiä mielenosoituksia. Sillä tämä 6.12. marssi, joka oli hakenut lupansa siihen, että ne saa sen soihtukulkuun vie niin joka vuosi Helsingin läpi. Ja sitten siellä oli tämmöinen joku tämmöinen äärivasemmistolainen Helsinki ilman natseja mielenosoitus. Ja hän agendalla niillä ei ollut sitten minkälaisia lupia tähän hommaan, mutta he alusivat siellä hillua ja saivat siitä kivasti mediahuomiota. Mutta mitä siellä niin kuin käytännössä tapahtui, että soihtukulkue kulki ne soihdut kädessä ja Suomen lippueessa ja huutaa sitä Helsingin läpi. Tämä Helsinki ilman natseja taas sitten oli tämmöinen äärivasemmistolainen ihme kermaperse poppo mikä lie. Niillä oli siellä punalippuja, oli iskulauseita, Palestinan lippu siellä, ei heilu ja fasismin vastaisuutta ja kaikkia semmoista. Tosi pelle meininkiä täytyy sanoa, niin jos katsotaan Suomen maassa, niin aivan täyttää kuraa. Ei sovellu suomalaiseen yhteiskuntaan. Me Suomessa on hyvin, hyvin, hyvin vähän mitään fasismia tai natsismia tai mitään muutakaan. Mutta sitten kun katsottiin tätä Helsingin ilman natseja, niin mulla heräsi siis tämmönen ehkä pieni hymähdys sisälläni. Eli siellä oli näitä Hamasin tukijoita tällä äärivasemmista puolella ja nämä oikeastaan edellisinä päivinä vielä huusivat tuolla From River to Sea, vai mitä ne huusit näille juutalaisille. Eli oli tämmöinen avoimesti antisemitistinen porukka huutamassa Helsinki ilman natseja mielenosoituksessa. Kelakka. Aika absurdia menoa. Sitten siellä oli tämmöistä maolaista kulttuuria edustava poppo. Samassa siellä oli punalippuja, sirppiä, tähtiä ja muutakin tämmöistä neuvostomeininkiä. Siis, minusta se alkoi lähinnä vaikuttaa niin joltakin sketsiltä. Sketsiltä. Ja se, en tiedä mitä mieltä te olette, mutta minun mielestä tuossa on niin kuin tuommoinen niin elämän paradoksi tai jotakin ihan sairasta. Antisemitistit vastustamassa Helsinki ilman natsia kulkuessa itsenäisyyttä juhlivia suomalaisia. Tämä 6.12. soihtukulku oli sitten kohteena. Tsiikailin sitä, se ei niinku aiheuttanut minkäänlaista reaktiota mihinkään. Minusta siinä oli niinku hyvin rauhanomainen poppo, meni sieltä nyt suorittuin Helsinkiä. Sitten tulee joku tämmönen antisemitistinen äärivasemmisto. Ja niillä ei ole mitään lupia, niin poliisihan pisti niitä nippuja. Siellä oli just tämmösiä anarkomarkoja ja kumppaneita, jotka riekku siellä ja pääsivät sitten pussilla tuonne valtiontiloihin juhlimaista itsenäisyyttä liivettämään pöydän ääreen, sanottaisiin näin. Kyllä ne varmaan saisi lähellyttää ja huolenpitoa. Mutta siis nämä itsenäisyyspäivän juhlinnat ihan vittu tämmöiseksi ihmissekoiluksi.
Täytyy sanoa, että en hiffaa. No, sitten mennään sinne linnaan, missä tuota presidentti oli juhlimassa. Ja minusta se oli, tietenkin seurasin linnanjuhlia siinä kinkun paistamisen ohessa. Kinkku pitää olla itsenäisyyspäivänä pöydässä. Toki se meni aika iltaan, mutta kuitenkin seurasin niitä itsenäisyyspäivän juhlia siellä linnassa ja sitä vastaanottoa. Ja kyllä täytyy sanoa, että kunniakasta porukkaa liikkeellä. Todella hieno tilaisuus näytti olevan itse oltiin siinä Keskisarjan ja Halla-ahon ja Purran kättelyosuuksia, että sen näin, mutta ei niitä näkynyt. Yle pätkäsi just siinä kohtaa poikki kun Purra ja Halla-aho oli tullut Keskisarjan näin. Oli Teemun tyyliä. Pakko nostaa peukkua jätkälle. Erittäin hieno suomalainen mies. Sitten siellä oli mä omalta kylältä Sara Seppänen. Sitä ootin myös totta kai oman kylän tyttöjä. Sara hoiti homman kotiin niin kuin aina. Aivan loistojuttu. Ja sitten tietenkin näitä kuuluisuuksia, mitä siellä kattelin, niin hyvä poppoa, mutta myös se, että siellä oli meidän Rovaniemen kaupungin johtaja Ulla-Ketsikka Vainio edustamassa Rovaniemeä. Pointsit siitä aivan loistavasti edustettu. Se, mitä tuonne julkisuuteen näkyy, muuallahan sitä ei hirveästi näkynyt. Mutta hyvin hämmentävä erikoinen päivä oli eilen. Tänään mulla olisi sitten tarkoitus, äsken syöpötteli vielä sitä kinkkua, mutta pikkusen hyvää kinkkua, kun on tuommoinen harmaan suolattu ja siihen, ja nyt kylmänä jotenkin, miten te tykkäättekö te kylmänä syödä kinkkua? Musta niin kylmänä kohta parempaa kuin lämpimänä. Siihen vähän sinappikylkeä. Hyvin yksinkertainen systeemi. Tänään olisi tarkoitus lähteä tosiaan sitten tuonne Viirin kylään. Siellä on tämmöinen nuorten pikkujouluteatteri oman Nassika ottaa mukaan ja lähti käymään siellä tsiikailemassa vähän, että miltä se Viirin kylä nuorisoseuratoiminta kautta tämmöinen viriketoiminta siellä toimii. Ja aina mielenkiintoista lähteä tuonne omalle kotikylille. Kotikylän suunnille tuonne Yläkemioen suuntaan, se on aina hyvä homma. Mä ajattelin, että me lähden tuon Väinön kanssa tänne lenkille, mutta se ei valitettavasti onnistu. Mun jalkapöytä on ihan paskana, en tiedä mikä siihen on tullut tuo yövuoro aikana. Hyvä, että pääsee, siis sängystä nousi ylös, niin kinkkasemalla tänne yläkertaan. Aivan tuskaa. En tiedä, mitä silloin on tapahtunut. Pitää varmaan huomenna käydä näyttää jollekin puoskarille sitä, jos se jatkaa noin kipien. Mutta tämmöistä tänään. Muistakaa se kanava seurantaa. Kertokaa vähän omia fiiliksiä itsenäisyyspäivältä. Ja joko siellä on valmistauduttu jouluun. Ja onko teillä jotakin omia kulttuureita? Mitä mieltä te olette näistä antisemitistisistä vihervasemmistolaisista siellä kulkuessa ynnä muutenkin näistä kulkuesta. Ei mitään, palataan seuraavalla videolla asti. Hyvää itsenäisyyspäivän jälkeistä päivää. Rauhamaassa.